kuva. Lämpimän takka tulee ääressä, kohtalo jossain ihan muualla. Kuski on timanttiin, homma hoituu, yeah! Olen Lapissa, tähti taivaan alla. Tässä on kyllä fiilistä. Kattokaa vähän, tykkylumipuita ja tähdet näkyy. Ja Jape kuvaa täällä alhaalla. Tää on hauskaa. No kerropa, mitä jäi käteen? Kokemusta. Nähti tykkylumipuita. Otsalampuu kasvin testaa. Ja toivottavasti Jape kohti siinä komeet jonnekin oikeesti pimeyteen, koska tuolla oli vähän tommoista valosastetta, mikä tulee rinteestä ja vähän pilveä puskee, mut ei se minua haittaa. Kyllä jos ei muuta, niin arkista on tavara. Ammattilainen. Mestari. Huhhuh, jollain on kyllä upea mökki. Jeesus, toi on nätti. Sairaan hienosti valaistukki. Japen kanssa menossa seuraavalle kuvauspaikalle, mutta täällä on jotain... Matka tyssännyt niin sanotusti. Joo, jotain tapahtunut, niin katsotaas miten meidän käy täällä. Siellä oli auto lipsahtunut vähän ojan puolelle, niin onneksi ei ollut käynyt mitään pahemmin. Kattoa lätkää vie meidät jonkin makeille mestoille. Tää on jännää. What gonna happen? En mä tiedä miksi me halutaan tonne, mutta seikkailu kiinnostaa aina. Kohtaa se selvii. Moottorikelkka ainakin mennyt tässä. Voi kyllä sanoa, että tiet kapenee täällä. Täällä on nyt kyllä aika kaposta. Tonttulassa yöllä. Oh, makeeta. Täällä on tonttuja. Ai on jopa tonttuja. Oh. Täällä on valaistu ainakin monen lailla. Yeah, we driving here. Täällä on. Täällä on ihan sairaan makeita nää puut. Pankkirosvona liikkeellä. Joulupukin mökillä aika jees. Suomen muotoiselle järvelle tiemme käy. Katsotaanpas miten näyttää. Keli näyttää ainakin hyvältä. Taas on hyvä fiilis. Peruuta parkkiin. Peruutat vaan parkkiin. Tämä mestarillinen kontentti metsän läpi. Drone boys are here. Mersu hyrrää. Ooni, kiva, Jape lähti jo. Käytiin vähän lentelee Japen kaa. Tässä näette pari kuvaa mitä tuli. Eikö se ole nättiä? Kyllä tämmöset reissut kelpaa. Nyt tosiaan suunnataan Ylläkselle ja siellä on joku mesta mitä Jape haluaa näyttää, niin kyllä tässä vähän katsotaan mitä sieltä tulee. Siis se editoi vähän kuvia. Oi herkku. Seuratkaa kas Jape Instas. STM-production. Kyllä. Joo. Pieni sellainen. Kaikki seuraavaa. Jes, Lapin mestari. Ja siitä jatketaan.
Tämähän on tää nähtävyys. Täällä on Jounin kauppa. Tuolla näkyy tuo poro. Senhän kaikki tietää ja muutenkin tunnettu. Tuolla on Mersu. Lähetäänpä kattoo mitä tuolta löytyykään. Mersu komeilee Jounin kaupalla. Kävin vähän shoppailemassa. Vähän tuliaisia. Ollaan täällä Ylläksen. Täällä on joku mesta, mitä kaikki käy ottaa täällä kuvan. Niin missä me ollaan? Ylläksen yöpuukeinu. Tää on masti juttu taas. Tää on otettava. Katsotaan, saisko jalustalla viritettyä tai jos toi Jape tossa tulis painaa nappiin, niin saisi jonkun kuvan keinuisin. Tossa ihan makea tausta. Ei voi muut sanoa. Ootte sitten käynyt täällä. Oho. Yeah, ylläs! Tää on siistii! Ei kahta, helvetti kylmä paikka. Ja matka jatkuu kohti Kittilää ja kyllähän se joku poro pitäisi löytää. Katsotaan, jos siihen löytyisi mitään vastauksia tai ratkaisuja, mitä voisi tehdä. Yeah. Nyt on jännää. Tuleeks kuukkeli syömään? Täällä on maisema kyllä ihan kohillaan. Sitootella. Joo, siellä kävi. Heti. Oho, tsekatkaa. Jounin kaupalta tarttuu uusi maskotti autolle. Tää on Lapin maskotti. Tää pysyy autossa aina. Nyt fiilistellään. Ja matka jatkuu. Jopa heitti tällä sellaisen testin. Laitetaanpa kiinni, katsotaan miten tää voi toimii. Mä ostin Jounin kaupalta tämmösen revontuli huppari. Jos ei nää revontuli muuten, niin otetaan ne huppariin sitten nää revontulet. Tää on muisto aina. Eiks tää ihan makee? On kuvioo. Näkyy reposet. Täällähän kehtaa mennä kuvailemaan vaikka keikoillekin. Tosi jees, tosi jees. No eihän täällä nälkää kuole, kyllä on taas aika. No huhhuh, kattokaa nyt mitä settiä tässä on tulossa. Kyllä maistuu. Päivä on nähty lunta ja kyllä kaikkea jäi vielä kuvaamatta, mutta pitää nyt jotain säästää huomis. Tässä on vähän itse tehtyä salsaa. Avokaado. Aina hyvä valinta. Harvoin teen niitä kuitenkin. Uusi tuttavuus, maistetaan. Siellä on niinku... Tää on mua kouluttaa. Haluutsä viiniä? Maistuko? Kyllä mestari. Maistuko mestarin viini täältä? Mikäs viini tää on? Tää on tällainen punkero punaviini. Camden Park Australia. Joo, nää on vähän näitten juttui. Sellainen salmiakki suklaa. Missä on sellaisia salmiakkihippuja? Noni. Sitten kun tulee joskus tänne vieraalle, täytyy muistaa, mitä tuoda messissä. Mitä saa Lidlistä? Sitä helpotaan. Saatiin hienoja Porvoo-servettejä. On ne mahtavia. On se kone. Kiitti. Noni, tässä vähän niinku suuren urheiluihlan tuntuu. Koko ajan odottaa, että milloin taiva sysähtää ja revontulet pauhaus. Nyt on niinku tähtikirkas ilta pitkää aikaa ja nyt vaan odotellaan ja toivotaan oikeesti parasta. Oi vitsi, katsotaan miten meikäläisen käy. Siis nyt täytyy lähteä ihan samaan tien. Huomaa päälle. Nyt lähdetään, nyt mennään. Nyt on. Ollaan menos. Oi. Revontuli ko. Nähdään revontulia. Menossa!
Lappi, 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 Lappi. Mä oon auton ikkunasta ja mä nähdään revontulia. Voitte sitten kuvitella. Wow. This is crazy. No niin, revontulet heti hiipu, kun päästiin paikalle. Ihan tuttu tunne. Mutta jatketaan etsimistä. Toivo on. Ei näy revontulia. Tehdään vähän täällä muuta täällä Jaapen kanssa. Täällä Lapin metsässä. Kumpi lumee, katsotaan miten, ui ui, miten miehen käy. Täällä on lunta. Mä oon jossain lappilaisessa ojassa. Ei onneksi peruskengillä ei ole mitään asiaa. Lumikengillä menee, katsotaan. Täällä vähän kantaa paremmin. Näette, mutta mä koitan kuvaa tähtiä täällä. Pimeässä metsässä on iso 200 000. Vähän ehkä näkyy, että on tähtiä täällä. Tarkennus nyt ei ole mikään paras, mutta hiotaan tosta. Fiilistä. Jappe antoi mulle jotain lamppua käteen. Katsotaan, mitä näillä tehdään. Tähän. Joo. Sille, että sä valaisi sen ylöspäin. Nyt! Joo. Sit lamput mukaan jo tänne. Huomenta. Oli 25 pakkasta täällä Leville ja katsotaan miltä täällä näyttää. On alkanut jo kirkastumaankin. Tänään tulee taas jännää. Yöllä oltiin kuvaamassa varmaan kahteen asti vähän puita ja pienet revontulet oli, mutta ei vielä mitään sen tajunnan räjäyttävää. Ja tosiaan näyttää siltä, että tankkaamaan ja tänään olisi tavoite etsiä vähän poroja. Niin, katsotaanpa, miten miehen käy. Löytyykö poroa ja saako niistä kuvia ja millaisia kuvia. Onneksi ei vielä ainakaan lunta sada, mutta pilvistä on kyllä. Mutta lähdetään katsoa, millainen päivä tästä taas tulee. Noniin, laitetaanpa maskotti paikoilleen, mihin se kuuluu kiinni. Se pääsee katsomaan, miltä reissu näyttää. T-boililla tankki täyteen ja lähdetään katsoa, jos tuolla olisi joku porotila nyt tässä sitten lähestymässä. Sain vähän vinkkiä, kiitos aikaisemmin. Tuolla siis on rinteet, mutta tänään on semmoista sumua, että ei kyllä sinne ei nyt näe, että toi frendi antoi vinkkiä, että voisi ehkä päästä pilvien yläpuolelle, mutta katsotaan, että jos menis myöhemmin tuossa tonne ylös sitten katsomaan, että mikä meininki siellä on. Hyvin näyttää taas porukka olevan liikkeellä ja varmaan hissejä ihan pienet jonot ja toivotaan, että ne ei ruuhkaudu sen pahemmin. Ja niin sitten tuolla on semmonen kondolihissi, jos sillä pääsis ylös tonne joulupukin mökille, niin se on nyt yksi haave, mikä pitäisi päästä toteuttaa kelissä kuin kelissä. Ja täällä Lapissa kannattaa aina keskittyä ajamiseen, koska täällä on vähän jäistä ja routavaurioita ja kaikenlaista. Eikä aina välttämättä se parhaimmassa kunnossa oleva asfalti, että molemmat kädet pitää olla ratissa. Saavuin Sammun tuvalle. Täytyypä käydä kattoo, että olisiko täällä mitään nähtävää. Reindeer Farm. Nice. Täällä sitä ollaan. Kyllähän aina joku kiva porokuva olisi tosi semmonen saavutus, kun lähtee Lappiin. Et ei oo tiellä näkynyt, niin täytyypä farmille mennä tsekkaamaan, että jos siellä sitten olisi. Yes, palataan. Joo, mulla on tässä työpäivä samalla. Täytyy vähän aikatauluttaa, miten sitten tuolla konttorissa pari asiakasneuvottelua soittaa vähän Teamsia ja Zoomia, mutta nyt on tosiaan täällä porotilalla. Nää rakennukset, nää on kyllä makeita. Näissä on aina semmoista tunnelmaa ja sitten kun noi menee aina tommoseen hileeseen, niin se on aika nätti. Oi, että tää fiilis ja savun tuoksu. Vau, vähän porontaljoja tuolla. Nice, tää on kiva. Tossa vois vähän makkaraa paistella vaikka.
Aivan makee pihapiiri. Poroaitaus. Siellä se on. Onks tää Petteri? Ei. Voin sanoa, että tänään ei mikään lämmin keli. Kyllä on niinku kädet jäässä. Tää auto tekee vähän paksumpia hanskoja. Pyttärin otti 2-3 ja tällainen ihme tota kosteus. Kyllä on kylmä. No niin, porot on nähty. Siellä tota, porot rupes vähän juoksemaan, kun pari koiraa karkas aitaukseen. Mut oli tota, V-lukikamera just silloin autossa, niin saanut siitä materiaaliin. Mut pari stiltiä kyllä sain. Ja nyt tota, vois käydä kattoo, että jos menis tonne Levin tota, rinteen huipulle, niin se voisi olla ihan hauska kokemus. Täytyy päädä kattoo, että millainen jono siellä on. Ja tota, matka jatkuu! Noni. Pääsee kyytiin. Noni, on gondolihississä. Tää on aina jännää ja mukavaa. Täällä kulkee! Hauskaa! Vähän nyt tämmönen sininen hetki, niin toivotaan, että näyttää makeata tuolla ylhäällä kans sitten. Jees, katsotaan vähän. Joo, kaunista on. Tänään ei tiedäkään kyllä, että mihin Mersun tie vie, että lähdetään vähän niinku alemmas kotia kohti, jotta pääsee sitten taas töitä tekemään. Koitetaan tästä katsoa, että missä ollaan ja mihin on tota niinku päätepysäkki, mut pikkasen on tota jäässä nyt nää ikkunat. Mut pehmeä valo on ulkona ainakin, mitä nyt näkee vähän tuolta läpi, niin kohta nähdään siis joulupukin mökillä. Siitä on muuten valotaulu kans mun myynnissä tota olemassa, jos ootte sellaisista kiinnostuneita. Noniin, huipulla ollaan. Täällä on porukkaa. Hienon näköistä. Nähtiin. Mäkin alkaa lähestyä täällä tota lumessa. Tässä kautta. Tuolla joulupukki mökki näkyy. Varmaan 2 vai 3 vuotta sitten ollut viimeksi. Niin tää on muistojen tota kultaa siis. No niin, siinä se komeilee. Nätti. No niin, otetaanpa kameraa esille. Otin nyt tuolta Nikonin laukun, kun se oli tässä hyvin ladattuna kaikki, niin saa vähän matskua. Elikäs joulupukin mökki näyttää täältä. Se on elokuvasta tuttu. Ja siinä on kyllä semmoista omaa fiilistä, että haluan nähdä sen monta kertaa. Vaikka ollut täällä ennen, niin silti se tuntuu aina semmoiselta matkamuistohommalta. Keli on vähän utuinen, mutta ei se tota minua haittaa. Kyllä se silti on semmoinen. Sitten tulee jännä semmoinen pehmeä valo taustalle, kun tota on semmoista sumua vähän niin kuin oltaisiin pilvien sisällä. Täällä välillä on muuta arvostettua, kun nämä turistit sotkee ja tota tai laskijat ja voisivat pitää niinku paikat puhtaana, niin nää olisi paljon tota kivempiä, tai aina pitää aina vähän riehua täällä joidenkin. Mut tsekatkaa tällaiset maisemat, kun kävelee tänne tota mökin tota luoksen, niin semmonen kylmä tuuli tossa tai viima pauhaa, mut tää on kyllä. Tosta pääsis mökkiin sisään. Ja tästä kun heräis aamulla, niin olisi aika kaunis näki, jos olisi. Tästä näkee tosi kauas, että jos tuolla olisi tuota auringonnousu ja yöllä voisi katsoa remontulia ja kaikenlaista.
alkoi sataa lunta, niin... Ja tosiaan sieltä joulupukin mökiltä selvisin, niin... Nyt mä menen sit Jounin kaupalle shoppailemaan taas, kun ei tässä nyt tota... Tämmöses kelis hirveästi muutakaan voi tehdä. Huono ajokeli, kaikki tota jäätyy lasiin, tuo 17 pakkasta ja vesi vaan niinku sataa tommoset jäätynyttä tihkuu, et tota ei oo nyt mikään kovin hyvä keli ajaa, mut tässä tota Mersus on tota lämmitettävä tuulilasi ja se on kyllä tosi todella hyvä varuste tähän talveen, niin kyllä tällä pärjää. Lamput jäätyy tolleen. Koko tää auton pinta on ihan jäässä. Jäässä niinku näkyy. Miinus 18 sataa tota ja vähän skrapaan taas tosta puhtaaksi. Tosta pitäis nähdä, että tulee höyryy lasista. Lämmitettävä lasi ihan ehdottoman hyvä. Sulaa niinku tosta. Kittilän kylää täällä näkyy. Ja tota... Tunnelmallinen. Näyttää vähän, että kaikki liiketilat ja koulut ja kirkot ja muut on tää pääkadun varrella, mikä menee tässä. Pelko ja suosituimmat laulut, ne kuolemasta kertoo. Ja kun jossakin Suomi mainitaan, niin me torilla tavataan. Noni, Räväni ja mennä sittariin kattoo, jos olisi jotain evästä. Ja varmaan tohon nesteelle tankkaamaan vielä. Hyvin mahtui tänne nesteen Express-aseman alle ja tankki täyteen ja vielä on tota lamput vähän jäässä. Ei voi mitään. Vau, tää on kyllä hieno paikka. Täällä se joulupukki taitaa asua. Shelli tuolla toisella puolella. Niin täällä on aina tota meininkiä ja menoa. Käänny vasemmalle. Joulutaloja. Kun matkaa on kulunut 450 tuolla metriä. Tuolla Christmas Houseissa asuu joulupukki. Kun on nyt valaistuja puita kiinni, niin tulee kyllä fiilistä. Noni, napapiirillä ollaan. Mä käyn katsomassa vähän paikkoja, miltä täällä näyttää. Tossa on Christmas House. Siellä on makee pukki ja hyvin valaistu. On hieno. Joulun tunnelma. Joo, osu hyvin ohikulkumatkalle tää paikka, niin pakkohan se on käynyt tsekkaamassa, mitä täällä on tänä vuonna laitettu. Ja tossa mun takana on aika iso tommonen tota lumiukko. On hieno. Täytyy tulla siitäkin pari stillikuvaa ottamaan. Ja takana on ihan hieno hotellikin. On. Tää on niinku tämmönen oma kylänsä, mistä myydään kaikkea. Ja löytyy niitä haskeja ja turistit on tota iloisia, kun pääsee tämmöseen joulumaahan. On kyllä nätti, näde. Kattokaa nyt tää tunnelma, onhan tää oikeesti makea. Sit täällä oli se tota lämpömittari, mä muistan. Se on hieno, pitää mennä tsekkaan, missä se varmaan tossa oli. Tos näkee missä ollaan, eli Rovaniemellä, ja siinä on koordinaatit. Noniin, tässä oli tää lämpömittari. Täällä joku miinus 13, ihme tuntuu aika lämpöseltä. Mut tosiaan keli on vähän semmonen pilvinen, niin sitten tota, se tietysti, jos olisi kirkasta, niin varmaan pakkanen nousisi ja veikkaapa, että revontuletkin pauhaisi, mut onpa taas pilviä kertynyt. On kiva tämmönen tunnelmamusiikki kanssa samalla, niin se on ihan rintuuttavaa ja vaikka jouluotto meni jo, mut tota, vähän semmoista joulufiilistä kuitenkin saa, niin ei se tota, ei se nyt ikinä, ei näin biiseen kyllä.
Siinä on toinenkin tämmönen jättilumiukko. Vähän niin tälle korkeudelle tonne ylös asti. Jos mä kuvaan tässä itteeni, niin se on tosi ison näköinen tossa takana. Nää on hienot nää että menee tämmöset niinku tavallaan tää läpi tämmöset tolpat ja kaikissa näkee tämän pohjoisen napapiirin rajan. Sitten kun noi puut on tommosessa kuurassa ja lumessa, niin on tosi hieno, kun niissä on noita valoteoksia. Et mitäs kaupunkeja tänne on listattu, niin tossahan olisi Rooma 2985 kilometriä. Tässä olisi kiva, kun kävisi nämä kaikki paikat, mitä tähän on laitettu, niin tästä on mielenkiintoista. New Yorkki 6204 kilometriä. Sitten täällä on näitä muitakin kohteita. Tokio olisi 7340 kilsaa, niin siinä olisi vähän matkaa kyllä. Matkailuautollakin voisi pikkasen tulla pitkä reissu. Täällä on muutamia turisteja liikkeellä. Suomalaisia ei oikein näy nyt tässä tällä hetkellä. Täällä on kyllä hyvin panostettu näihin kaikkiin stylauksiin tai tämmösiin, että tuo kyllä heti lisää fiilistä. On kyllä siisti. Täältähän täällä löytyy kans joulupukin pääposti. Eli eikä se joulupukki täällä sit kirjoittele näitä kirjeitä sitten joulun aikaan, niin on täällä monenlaista nähtävää ja kaikki. Suosittelen. Oho, tulipa käytyy tuolla nyt sitten tsekkaamassa ja täytyy jatkaa matkaa, ettei me ihan aamuja puolelle, että taas seuraavassa kohteessa. Ja on tosiaan on taas kutsuttu seuraavaan, niin tää on aina jännää, kun tulee nyt kutsui matkan varrella, niin katsotaanpa mihin Hymerin tie vie. Jatka suoraan. Kemijärvelle. Kyllä tää nyt sitten on. Kyllä, eli Kemijärven paikkaan on nyt tässä ohikulkumatkalla. En oo täälläkään koskaan ollut aiemmin. Tokmannia ja K-Markettia ja kerrostaloa ja jotain teollisuutta. Täällä on liikennepalot. Joo. Siellä on kirkko. Kirkko näkyy siellä. Sitten me mennään joen yli. Arctic Circle. Kyllä on maakeita puita. Oispa etelässäkin tällaisia. Ja on rauhallista ja tasasta kyytiä. Kyllä tää auto kuljettaa varmoin ottein. Kyllä tästä voi nauttia. Lapin raja ylitetty, eli Pohjois-Pohjanmaalle. Eli toivottavasti Lappi me nähdään pian. Sä veit mun sydämen. Siltä se vähän tuntuu, mutta Rukan kyltti näkyy tossa, eli Rukalla ollaan. Jaha, mihinkäs tää on päätynyt? Tähän näyttää kun melkein kävelytietä ajais, mut kyllä tää on varmasti oikea tie. 200 metrin päästä käyn oikealle, varoitus läpi on jo rajoitettu. Syvemmälle vaan.
metsään. Olisiko se tänne? Olisiko se tänne? Mitä täällä tapahtuu? Joo, kokeile tää. Käänny nyt vasemmalle ja heti sen jälkeen käänny vasemmalle. Kuka tää on? Kohteessa. Näetkö se mun poro? Kello lähenee jotain yhtä ja mä oon täällä jossain Kuusamon mökillä. Tässä lukee kultakymppi tässä. Aika siistii. Veskun Volvo on täällä. Sillä on muutama kohde käyty kuvaamassa kans. Eli kiinteistövälittäjä tää. Tää on vesäpokkinen. Kyllä tän tiiä. Revontuli hälytin huutaa, mut aivan pilvessä. Eli ei toivoa tänä yönä. Katsokaa, nyt laitetaan lämmitys päälle. Täällä on vesku puikoissa, saadaan vähän matskuu tässä samalla. Meneekö piuha kiinni? Voila. Tuli käytyy vähän mökillä saunomassa ja sittenhän se on nukkumisen aika. Kello alkaa olla 2 aikaa, niin jotta saa sitten huomennakin hyviä kuvia. Se on aamu nyt valjennut ja täällä on Vesa Pokkinen kiinteistömaailmasta. Muistakaa käydä seuraamassa Instas. Millä nimeä sulla oli tunnus? KM Vesa Pokkinen. No niin, sieltä tuli. On kova äijä. Tonne jäänyt auto ja... Sortsikeli pitenee vuosi vuodelta. Joo, sortsikeli. Ei oo kyllä mulla, mut joillain on. No niin, kahvetta löytyi täältä ainakin. Nähdään ensi viikolla. Ensi viikolla palataan. Jees. Oi. Maskotti on kääntynyt tässä reissun aikana ihan tonne rukaa kohti katsomaan. Eli tuolla on ruka. Ruka. Yksi kaista vaan käytössä. Katsotaan miten käy. Joo, tässä niin kuin on, jos tuli sekka vastaan, niin ei olisi kyllä kovin hauskaa. Saisi vähän piruutella tai mennä jokin tien reunaa tuonne, missä on noita tienpätkiä tai bussipysäkkejä. Aha, pikku pomppu. Noni. Lapin raja ylitetään taas kohta, eli takaisin Lapissa. Ei huono. Noni, kuvasta ei ehkä näe, mutta tässä on kyllä melkoinen nousu tämmöstä tietä, joka on kyllä aurattu tässä välillä, mutta nyt on uusimmat lumet tähän satannut, niin lumi on tietty aina sellaista, että kun kaikki on vaan valkosta, niin ja tässä jo esim. Aurauskeppejä, niin oli vähän vaikea nähdä tuota reunaa. Ja tässä on mennyt vähän kapeampia autoja. Niin. Mut mä keskityn nyt, että päästään turvallisesti perille. Kohteessa ja tämän paikan nimi on Riisitunturi. On vielä pysäköintitilaakin hyvin. No niin, tähän sitä mennään. Tähän käy kans kuntoilusta taas. Semmonen pari kilsan lenkki ainakin. No jees. Otinpa liikaa vaatetta päälle, kun on tottunut kilpiservien pakkasiin. Ja nyt täällä on vaan 7 pakkasta, niin
kyllä niinku lämmin tulee. Mutta ei auta tota, ettei autolle perääntyy. Mä ajattelin vaihtaa vaan, nyt on vaan mentävä. Nice, tää on upea. Siis kattokaa nyt tätä maisemaa. Siis kattokaa oikeesti tätä maisemaa. Oi huhhuh, Suomessa on näin nättiä. Vau. Wow. Okei, mä sanoin vau, mut on tää hieno. On tää hieno. Oottaisitte käynyt Riisitunturilla tota kattomassa. Suosittelen taas lämpimästi. Joo. Moi. Moi kaikki. Mä pääsin tänne huipulle ja tota... Täällä alkoi lumisade, mutta tota... Onneksi ei oo mikään semmonen kovin kovaa, että... Kiva pehmeä ja pakkanen on ihan sopiva. Ei tarvi välttämättä hanskoa koko ajan pitää, voi lämmitellä vaikka näin. Vähän näissä kanadakoosin taskuissa ja nyt mä lähden kattoo, että mitä tuolla löytyy. Jep. Se on aina yhtä kiva, kun lentää lumikenkillä nenältä. Se on tota... Tää on vähän voi olla haasto, mitä sattuu, mut tota... Täältäkin nyt ilmitään jotenkin ylös ja matka jatkuu. Tuon tota Instan puolella kysyttiin, että mitä kameroita mulla on mukana, niin mulla on Sony A1, Sony A7R4, Sony A7S3, Sony FX3 ja Nikonin Z7. Linssejä on lähestulkoon kaikki. Siis kaikki millit, mitä nyt näihin esimerkiksi on niin on saatavilla. Jotain kyllä puuttuu, mutta täytyy varmaan seuraavaksi hankkia joku tota, kiinteä laajis esimerkiksi. Mut joo, on vielä täällä huipulle hirveästi näe, kun tota, lunta satelee, mutta ehkä vähän näkee. Niin, niin mä lähden taas hiljalleen autoa kohti, tuossa on pari kilsaa matkaa lumikengillä, niin kyllä tässä tota, kerkee varmaan pimeä tulla, mutta onneksi mä otin otsalampun mukaan tonne reppuun, niin mä saan sit sen laitettua tota päälle, jos tota siltä tuntuu, niin täällä tota matka jatkuu. Joo. Ei muuta kuin tota mukavaa iltaa kans sinne kaikille, jos katsotte tätä siihen kellon aikaa. Tuli vähän katsoa, että miltä täällä Rukalla näyttää, kun en oo ollut aiemmin. Täällä on tehty vähän tommoista tota, valotaidetta kiinni, se on ihan nätti. Täällähän se. Tuolla tehdään tota, Kuusamon uistimia. Ois kyllä kiva tota, päästä kalastamaan kiinni. Liikenneympyräkoriste Kuusamossa. Matkalle on tommonen tota, taideteos, missä lukee hiljainen kansa. Eli se oli saman tien pysähdyttävä tota, näin reissun päällä. Nyt on kyllä pimeä aika ja kello on jotain 10 varmaan, mutta ei se haittaa. Mä käyn tsekkaamassa. Täällä on selkeästi joku muukin käynyt katsomassa. Katsotaan mihin polku taas miehen vie. Täällä. Komeilee teoksia. Nää on vähän hiljaisia kavereita. Ei se tota haittaa. Nää on vähän nyt yhdennäköisiä, kun kaikilla on tota lunta tota, sanotaan vähän liukasta, lunta tullut tota päälle, niin näitä on kyllä paljon. Näitä on paljon. Eli hiljainen kansa täällä pellolla siis
on, ja on tosi kiva, että on tehty tämmösiä että on vähän erilaista nähtävää ja koettavaa, niin kyllä tää toimii pakkasenkin keskellä. Ei siinä. Kuten näkyy, näitä on kyllä tosi monta täällä laitettu. Ajatelkaapa, jos nämä kaikki osais kertoa tarinaa, että kenet ne on nähnyt täällä ja mitä kaikkea täällä on juteltu ja mistä maasta ollut ihmisiä ja kuinka moneen selfieeseen nämäkin kaverit on päässyt. Siinä oiskin. Eli kiitos tästä, hiljainen kansa. Mä tuun katsomaan teitä joskus sit kesällä, kun saadaan vähän kasvot kiiteille. Jee. Yeah. Eli tässä lukee, että jokainen voi tulkita itse, mitä lähes 1000-päinen hiljainen kansa tarkoittaa. Valmista vastausta ei ole. Joo. Tuli tossa ajaessa mieleen, että tehän Ervan seuraajat voisitte keksiä tälle mun maskotille nimeen, että mitä nimeä se voisi kantaa. Voi pojat, se on taas tankkauksen aika. Mut onhan se oltava täällä aina, kun on pitkät etäisyydet, niin sillä, että tankissa on ainetta, ettei sitten jos vaikka joutuisi jossain tiepoikki tai jotain, niin on hyvä aina olla ainetta tankissa. Ja täällä päätiellä on kanssa traktoreita ja monenlaista liikkujaa, niin mennäänpä ohi. En kyllä tiedä yhtään missä ollaan, mutta tää oli joku naapurin vaara. Aika hauska paikan nimi naapurin vaara. Tuolla on joku laskettelukeskus ehkä kaukana. Ei ole paljon auton jälkiä. Ne on siis vuokatin rinteet, mitä tossa vähän aikaa sitten ihmettelin. Kun matkaa on. Vuokatin rinteet toivottelee tervetulleeksi. Näkee tonne rinteeseen. Vähän on pilvessä se kiinni, ei näe kokonaisuutta, mutta... Tulipa käytyy paikassa nimeltä S-Market Juuka. Jaa, pryökurkki, että mikä mesta tää on. Kyltissä lukee Ukkokoli. Jaa, mihin jännää sitä on taas päästykään. Noni, huomenta täältä Kolin maisemista. Tänne tosiaan saavuin tossa yön aikana ja... Täällä on joku hissi yläpihalle. Pitääpä mennä kattoo, että mitä se tarkoittaa. Toi hissihän, niin sehän on sveitsiläistä tuotantoa. Sit tulee heti muistoja Sveitsistä. Silti otan stillikuvia täältä ja katsotaan mitä niistä tulee. Tää maisemaa Akkakolilta kanssa, eli on tuolla Ukkokolilla ja nyt sitten Akkakolilla. Ja tännekin on palattava sit joskus, kun on parempi kieli, mutta ei tällä reissulla. Matka jatkuu kohti etelää ja tosi hienoja muistoja jäi Lapista ja odotan, että pääsee editoimaan kuvia ja auto pelasi hienosti ja
kaikin puolin ihan hyvä fiilis. Ja nyt on tietysti vähän ikävää, että haluaisiko kääntyä takaisin päin lähteä Lappiin. Kai se Lapin hulluus vielä mennessään, mutta täytyy mennä taas töitä tekemään kohti etelää, että se on aina kaikki kiva loppu aikanaan. Mutta on ainakin taas aikaa niin miettiä, että millainen olisi sitten seuraava reissu tällä Hymerillä. Niin. Siinä äsken näitte vähän Mikkelin kirkkoa. Eli kävin tässä Mikkelissä vähän katsoa, millaiset paikat täältäkin löytyy. Pääsin kotiin perille asti ja nyt varmaan nukkumaan seuraavaksi. Ja iso kiitos, kun olette seurannut ja laittakaa kommentteja ja kaikkea kivaa tulemaan. Ja ei muuta kuin suunnittelemaan uutta kivaa ja laittakaa aiheita, mitä haluaisitte tähän vlogiin. Jes, kiitos vielä.